Siunatut ihmiset, uudestaan tänä aamuna minulla on todella upea mahdollisuus tulla jälleen ja antaa mielipiteeni tähän todella väkevään sanomaan, joka teillä on tänä päivänä. Tämä tulee todella väkevänä aikana, koska näitte itse siunatut ihmiset, mitä Herra tekee juuri nyt. Olette nähneet itse, mitä Herra Jahve tekee juuri nyt seurakunnassa, välittömässä kokouksessa, eilisessä todella voimallisessa kokouksessa. Ei ole yhtä voimallista kokousta, joka on koskaan tapahtunut seurakunnassa. Todella, todella väkevä kokous. Ja näette, kuinka Herra teroittaa hänen palvelijoitaan. Herra lataa hänen palvelijoitaan. Herra teroittaa palvelijoitaan kohti missiota Angolaan, todella voimallista aikaa seurakunnan historiassa, siunatut ihmiset. Joten siunatut ihmiset, sanoma, joka on tullut, aivan kuten sanoin eilisessä kokouksessa, suurin kokous koskaan. Näette sen valtavan parantumisen, joka on tapahtumassa. Rampa on kävellyt Angolassa jo. Ja he valmistavat tuomaan tuon ramman lentokentälle kohtaamaan kaksi herran megaprofeettaa, kun he saapuvat. Samaan aikaan he myös valmistautuvat tuomaan Esperanzan toisen ramman, joka käveli, kun olin siellä. Jopa Eugessa tiedämme, että oli rampa poika, joka käveli, näin jo hänet. Mutta he valmistautuvat tuomaan nuo kaksi rampaa lentokentälle, kun saavun tuona päivänä Angolan kaupunkiin. Ja tiedän, että etutiimi on menossa perjantaina, hänen lentonsa menee suoraan sinne, Luandaan, Angolaan. Suuren Herran mission, koko taivaallinen joukko on keskittynyt nyt Luandaan, Angolaan. Se on todella väkevää aikaa seurakunnassa. Mikään kansakunta ei voi sivuuttaa tätä lopun ajan herätystä. Voitte huomata itse, että jos sivuutatte tämän, te olette lopussa. Te olette lopussa, koska Jumalan pilvi on peittänyt minut. Hän on peittänyt hänen kaksi superloistelijaa profeettaansa. Hän on kirkastanut heidät ja he ovat kutsuneet alas. Voitelu, joka heillä on kutsunut alas Herran kirkostumisen tässä ajassa. Se on peljättävyys ja kauhu tässä ajassa. Tiedätte, että Herran kirkastuminen on annettu vain kolmelle päähenkilölle, Messialle itselleen ja niille kahdelle päähenkilölle, jotka seisovat koko maan Herran edessä. Ja kun he seisovat hänen edessään, olen jakanut teille. He puhuvat yhdellä äänellä. He sanovat, olet pyhä Herra. Herra, olet pyhä. Ja sitten Herra, nyt pilvi puhuu, joku avautuu pilvessä ja haluaa jakaa sitä. Ja hän puhuu heille suoraan. Tämä on siis voimallista aikaa, jos katsotte kokousta, joka tapahtui. Niin jokainen kansakunta haluaisi ja kaipaisi. Jokainen kansakunta huutaa tätä herätystä, kaipaa tätä herätystä juuri nyt. Jokainen kansakunta, joka ikinen kansakunta, se tulee olemaan suuri virhe, jos kukaan kansakunta sivuuttaisi tämän herätyksen. Se luokkahuone, josta käsin, te pystytte ottamaan opetuksia, kuinka navigoida itsenne ja kannatella tätä herätystä, on Kenia. Tämä luokkahuone on Kenia. Joten näette, eilen rammat nousivat ylös ja kävelivät tässä valtavassa siunatussa. Tyttäreni Trisha Chepet, oikealla jalalla näette, kun hän yrittää taskeleita ja tasapainottelemaan, todella voimallista. Ja samaan aikaan näette Eugessa, tyttäreni Julia Lopez, näette hänet polvillaan. Ja sanoin, että voitteko kuvitella, jos tämä olisi te, kävelen polvillanne 9 vuotta siellä kivillä. Ja se on puhumaton kertomus, mitä tapahtui hänen polvilleen, kuten näin. Se on puhumaton kertomus. Se on kertomaton kertomus, mitä tapahtui hänen polvilleen. Hänen polvilleen. Se on todella valtavaa aikaa, siunatut ihmiset. Sitten hän nousee ylös ja alkaa kävellä, joten rammat ovat jo alkaneet kävellä.
ennen kuin Herra tuo hänen palvelijansa Angolaan. Herra kunnioittaa tuota kansakuntaa. Voitte huomata, miten hallitus on tullut ulos esille täysillä, esitellen kaksi Herran väkevintä profeettaa. Ihmiset ovat tulleet ulos, seurakunnat ovat tulleet ulos, kirkkokunnat, kaikki ovat tulleet ulos. Tämä on todella vakavaa aikaa. Todella vakavaa aikaa juuri nyt seurakunnan elämässä. Tämä on kaikista tärkeintä aikaa seurakunnan elämässä, koska tänä aikana valmistaudutte Messian loisteliaiseen tulemukseen, Jumalan kaikkivaltian valtakuntaan. Sen tähden näette todella selvästi tässä uudestaan, että mikään kansakunta ei voi sivuuttaa tätä herätystä, ette voi, koska Jumalan pilvi itse on mukana, joten ette voi. Ette voi tehdä sitä. Te opitte vain Kenialta. Ja sitten rukoilette. Ja sitten kaikki on siellä teille. Opitte Kenialta. Ja sitten te seuraatte lopun ajan herätystä. Ja hyödyt ovat teidän. Katsokaa sitä suurta sadonkorjuuta, joka on meneillään Keniassa. Joten koskien sanomaa. Ennen, eilen näitte ne rammat. Tyttäreni Lopesin, Julia Lopesin. Eugesta Angolasta hän nousi ylös ja alkoi kävellä ja sanoi, että Angola, valmistautukaa. Sitten hän nousee ylös ja alkaa kävellä. Sitten näette myös Trisa Chebetin, joka nousee ylös ja kävelee. Näette Israel Obunan, joka nousee ylös. Hän näkee, sokeat silmät avautuvat. Todella hämmästyttävää. Näette sen ontuvan jalan miehellä Greater Semessä. Todella voimallista. Jalat tulevat vahvoiksi. Todella valtavaa aikaa. Todella valtavaa aikaa seurakunnan elämässä. Todella väkevää aikaa seurakunnan historiassa. Mitä halusin jakaa teille tässä on todella yksinkertaista, että se sanoma, jota soititte radiossa tänään, joka oli seurakunnan kokouksessa toissapäivänä, koska eilen emme pystyneet antamaan sanomaa, näette todella selvästi, että Herra sanoo, että on lupauksia Raamatussa. On lupauksia, joihin teidän tulee ankkuroida sielunne, että kun saatte tietää, mitä Jumala on luvannut teille Raamatussa, silloin alatte pelkäämään Jumalaa, vapisemaan Jumalan edessä, kunnioittamaan Jumalaa ja muuttamaan elämänne olemaan pyhempää ja vanhurskaampaa, koska hän on luvannut valtavat sanoinkuvaamattomat lupaukset seurakunnalle. Teille, jotka tulette olemaan pyhiä vanhurskaita ja kuuliaisia ilman kapinaa, te, jotka ette ole kapinallisia, muistakaa, että jos on jotain, mitä Herra ei voi koskaan sietää, on kapina. Kapina Jumala ei pysty sietämään. Näette, mitä tapahtui erämaassa, ja puhutte oikealle ihmiselle tässä, jolla on kaikki yksityiskohdat. Yhden kerran minun tulisi saarnata siitä. Se kapina on uskomatonta. Tämä on se, mitä tapahtui erämaassa. Mikä oli ensimmäinen synti, mikä tehtiin Jumalan edessä, Jumalaa vastaan? Mikä oli se ensimmäinen synti, joka koskaan tehtiin Herraa vastaan? Onko se seksuaalisynti? Oliko se moraalittomuus? Oliko se korruptio? Ei. Se oli ylpeys, kapina. Paholaisen kautta taivaasta ja hänet paiskattiin pois kokonaan. Joten tällä tiellä uskollisuus ja kuuliaisuus on todella keskeistä ja avainasia. Tällä tiellä, Herra Kaikkivaltias, katso mitä Kenia, kun Kenia sai siitä kiinni, heillä on kaikki nyt. Sen tähden juuri nyt, jos katsotte sanomaa, jota soitettiin radiossa, 1000-vuotista valtakuntaa, jossa Messias on luvannut teille. Hän on luvannut jakaa kanssanne hänen jumalallisen valtansa. Tämä on sanoinkuvaamatonta, ymmärtämätöntä, sanoinkuvaamattomat lupaukset. Tuossa sanomassa hän sanoi, että hän tulee Jerusalemiin hallitsemaan, joten se 1000-vuotinen valtakunta, 1000 vuotta on, jolloin hän lupasi, että hän tulee Jerusalemiin hallitsemaan. Hän tulee hallitsemaan sieltä käsin, koska hän on myös luvannut Messialle, Isä Jumala myös lupasi Messialle joitakin lupauksia. Ja nuo lupaukset, hän sanoi, että nuo lupaukset tulevat täyttymään myös tuona aikana halliten kansakuntia. Jotkut noista ovat hengellisiä lupauksia, jotkut ovat lupauksia maasta. Hän lupasi maan Israelille. Hän lupasi heille kuninkaan. Hän on luvannut heille
että heillä tulee olemaan oma kansakuntansa. Israelista tulee jälleen johtava maa, johtava kansakunta maailmassa, jossa Israel tulee nyt johtamaan maailmaa. Se tulee olemaan maailman keskipiste, Israel. Esimerkiksi hengelliset lupaukset, jotka hän on luvannut. Näette ne. Ensimmäinen Mooseksen kirja 12, jakeet 1-3. Mutta haluan aloittaa paljon taempaa. Hengelliset lupaukset, jotka hän lupasi heille. Katsokaa, mitä hän lupasi tässä. Hesekiel 36, jakeesta 26. Katsokaa, mitä hän sanoo tässä. Hän sanoo, ja minä annan teille uuden sydämen. Hän puhuu Israelille. Ja uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumiistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun käskyjeni mukaan. Messias itse tulee Jerusalemiin. Messias itse tulee Jerusalemiin. Tiedättehän hebrea ja swahili ovat melkein lähellä yhdessä. Nuo kielet. Miskan. Maskani lako. Missä asut, asuinpaikkasi. Miskani hebreaksi tarkoittaa missä asut, asuinpaikkasi. Näette, että kun Messias tulee, hänen miskaaninsa, kun hän tulee nyt asumaan, menemään sisälle temppeliin, 1000-vuotiseen valtakunnan temppeliin, jonka hän tulee rakentamaan. Tämä on kaikkien näiden lupausten täyttyminen, kun kuulette Lehtimajan juhlasta. Mutta kaikista tärkeimpänä, paljon tärkeämpänä ja kaikista tärkeimpänä on Jom Kippurin juhla. Se on sovituspäivä, joka täytetään, kun hän tulee viimein. Hän tulee Jerusalemin sinne. Silloin hän viimein sovittaa. Vihdoin hän on sovittanut ihmisen synnit ja sovittanut heidät Jumalan kanssa, sovittanut heidät itsensä kanssa. Viimein tuo profetia Jom Kippurista, sovituspäivästä, tulee viimein täyttymään. Kun Messias astuu sisälle Miskaaniin, jos tulet tuona päivänä Israeliin, jokainen perhe Israelissa, he rakentavat pienen majan, he tulevat pois asunnosta ja menevät siihen majaan. On talo, mutta sinne ulos rakennetta pienen majan puusta ja heinistä. He eivät yövy siellä talossa, vaan menevät sinne telttaan. Juhla-aikana. Miskan. Maskani. He menevät asumaan siellä, puhuen kuinka he rakensivat tabernakkelin Herralle erämaassa, kuinka he asuivat siellä, ja Herra asui tuossa väliaikaisessa majassa. Joten se temppeli, jonka Herra Jeesus 1000-vuotisen valtakunnan aikana tulee rakentamaan, sitä ei koskaan tuhota, mutta Herra Jahve yksinkertaisesti ottaa sen pois. Ystäväni hän ottaa sen pois. Sitä ei koskaan tuhota. Sitten Messias menee nyt uuteen Jerusalemiin, ikuiseen tilaan. Sen tähden se on Miskanin täyttymys, asumuspaikka. Nyt hän menee sisälle pysyvään majaansa ja asuinpaikkaansa uuteen Jerusalemiin. Näette todella selvästi siunatut ihmiset, että ne lupaukset, jotka täyttyvät tuona aikana 1000-vuotisessa valtakunnassa, sisältävät hengelliset lupaukset. Näemme Jeremia 31, jakeet 31-34. Hän lupaa uuden liiton Israelin kanssa. On ihmeellistä, koska se pronssialttari ja ne uhrit pysyvät vielä. Kun Messias rakentaa sen, niin ne pysyvät siellä. Tuo pronssialttari pysyy siellä. Se saa sinut ihmettelemään, se uhri. Kun luet joitakin sananpaikkoja, joita minulla on täällä, näette, että uhraus tapahtuu. Ei sen takia, koska Jeesus ei olisi mennyt ristille, mutta jotta heille kerrottaisiin, että oletko nähnyt, kuinka paljon tämä karitsa on kärsinyt täällä, kuinka hänet teurastettiin, hän on mennyt läpi tuskaa tässä teurastuksesta. Sitten he sanovat, katso, Jumalan karitsa, joka kärsi puolestani, on täällä nyt valtavaa aikaa.
Jumala suunnitteli tämän kansalleen todella väkevää aikaa. Sen liiton mukaan, joka hänellä oli heidän kanssaan, patriarkkojen kanssa. Jos katsotte ensimmäinen Mooseksen kirja 22, ensimmäinen Mooseksen kirja 22:18, katsokaa mitä hän sanoo. Hän sanoo, ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuiksi kaikki kansakunnat maan päällä. Sen tähden, että olit minun äänelläni kuulijainen. Nämä ovat ne hengelliset lupaukset, jotka hän on luvannut Israelille. Jos luette jakeen 13, hän sanoi seuraava, niin Abraham nosti silmänsä ja huomasi takanansa oinaan, joka oli sarvistaan takertunut pensaikkoon. Ja Abraham meni, otti oinaan ja uhrasi sen polttouhriksi poikansa sijaan. Nämä ovat ne hengelliset siunaukset, jotka hän laski heidän eteensä. Ensimmäinen Mooseksen kirja 12:1-3. Todella voimallista siunatut ihmiset, että Messias on luvannut hallita kanssanne. Jos katsotte Sakaria 8:3, hän sanoo, näin sanoo Herra, minä käännyn jälleen Sionin puoleen ja tulen asumaan Jerusalemin keskelle. Ja Jerusalemia kutsutaan uskolliseksi kaupungiksi. Uskolliseksi kaupungiksi. Ja Herran Sebaotin vuorta pyhäksi vuoreksi. Joten teidän tulee navigoida elämään näiden lupausten mukaan. Messias on tulossa ja hän tulee Jerusalemiin. Hän tulee ottamaan seurakunnan ensinnäkin ylöstempauksessa, mutta ne palkkiot teidän uskollisuudestanne ja pyhyydestänne tapahtuvat 1000-vuotisessa valtakunnassa, kun teille annetaan valtaistumia hallita. Kuka voi sivuuttaa ja kieltäytyä siitä? Kaikki olkoon silloin pyhät. Kaikki ihmiset olkoon silloin vanhurskaat. Tämä on vakava siunatut ihmiset. Kuinka Jumala voi luvata tällaista teille omalta valtaistuimeltaan, loistelijalta valtaistuimeltaan? Kuinka Jumala kaikkivaltias voi luvata hallita kanssanne? Nämä ovat sanoin kuvaamattomat lupaukset. Sen tähden, jos kysytte minulta, kun kuuntelin tuota sanomaa, kun Herra lupaa hallita kanssanne, niin silloin mikä on se sanoma teille seurakuntana? Jos katsotte Markus 13, tässä on teidän sanomanne. Markus 13, hän sanoo seuraavaa. Markus 13, Markus 13:23. Mutta olkaa te varuillanne, minä olen edellä sanonut teille kaikki, tarkoittain. Olen kertonut teille profetian siitä, mitä on tulossa. Sen tähden olkaa varuillanne, olkaa tarkkaavaisia. Pitäkää vanhurskaatenne pyhyytenne yllä. Miksi? Koska olen kertonut teille nyt asioista, jotka ovat tulossa. Hän sanoo, mutta olkaa varuillanne, minä olen edeltä sanonut teille kaikki. Hän sanoo teille edeltä, että tuomio on tulossa. Hän sanoo teille ennen aikaa, että Kristuksen hallintavallan vastakohtaan helvetin tuli. Hän sanoo teille ennen aikaa, edeltä käsin, että Messias on tulossa, antamaan kruunuja ja valtaistuimia niille uskollisille. Sen tähden hän sanoo, Ilmestyskirja 1 ja 1-3 hän sanoo, näyttääkseen palvelijoillensa, mitä tapahtuman pitää. Tämä on toisin sanoen varmaa, se tulee tapahtumaan. Sen täytyy tapahtua, mitä hän lupaa tässä. Ja hän sanoo, Markus 13:28-31, mutta oppikaa viikunapuusta vertaus, kun sen oksa on tuore ja lehdet puhkeavat, niin te tiedätte, että kesä on lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän tapahtuvan, sodan Ukrainassa, koronaviruksen, sikaviruksen, kaikki nämä asiat, jotka olen profetoinut, kun näette nämä, toisin sanoen nämä profetiat, että ne alkavat täyttyä, alkavat tapahtua, asioita tapahtuu, silloin tiedätte, että se on lähellä, suoraan ovella. Tämä on profetian arvo, tämä on profetian tärkeys, jotta voitte muuttaa elämänne. Jotta teitä on hälytetty. Teitä on varoitettu nyt.
Sen tähden Markus 13 ja 35 hän sanoo, valvokaa siis sillä ette tiedä, milloin talon Herra tulee. Iltamyöhälläkö vai yösydännä vai kukonlaulun aikaan vai varhain aamulla hän sanoo, kun teillä on tämän tyyppinen profetia ja lupaukset, nyt teidän tulee muuttaa elämänne. Teidän täytyy nyt olla varuilla, olla tarkkaavaisia. Halleluja, kuningas on tulossa. Hän on luvannut, että saatte hallita hänen kanssaan. Joten siunatut ihmiset, tämä minun osuuteni. Olemme nyt matkalla Angolaan. Herra, siunatkoon teitä kaikkia, jotta voitte muuttaa elämänne. Jotta voitte nyt muuttaa sen, miten vaellatte pelastuksessanne ja kristillisyydessänne. Jotta voisitte olla pyhempiä vanhuskaita ja hylätä elämän täällä maailmassa. Eläen vain, että te olette läpikulkumatkalla. Joten kiitos hyvin paljon, että annatte minulle mahdollisuuden tuoda mielipiteeni ohjelmaan. Kiitos todella. Messias on tulossa.